kerroksia koneiden saamaan. Toki joutuvat sen kilpailun suorittamaan valmistautumaan, että samanlainen rasitus heilläkin on sitten kuitenkin alla. 3,4 kilometristä siis ensimmäiset väliajat, sinne ei vielä hiihtäjää ole tullut. Se sijaitsee tosiaan tuolla Hyppyrimäen takana. Betoninousu, Krista Pärmäkoski. Doblahin 7, Tudeskiin 7. Eilen siis Matintalon kanssa erinomaisesti palkintokorokkeelle ja Pärmäkosken terävyys, se alkaa olla hyvin ilmeinen Kuopion eilisen jälkeen. Tänään olisi mahtava Krista nähdä sellainen vanhan ajan Kristan hiihto, mitä hän on viime vuosina esittänyt. Rohkeita, aggressiivista 20 hiihtämistä. Ja tässä Emma Hämäläinen ensimmäisessä maailmankapin kilpailussaan. Varmasti hieno hetki hänelle lähteä Suomen sinivalkoisissa väreissä Salpausselän legendaarisiin maastoihin tähän kilpailuun. Ja kahden suomalaistähden välissä vielä pääsee hiihtämään, niin mikä sen hienompaa. Ladulla suomalaisista jo Ryytty siis ykkösenä. Anne Kyllönen, Johanna Matintalo, Krista Pärmäkoski, Emma Hämäläinen ja tässä näin Kerttu Niskanen. Tähän on ladattu valtavasti tähän kilpailuun. Kerttu Niskanen ei koskaan Lahdessa Salpausselän kisoissa ole henkilökohtaisella matkalla ollut. Sitten Pärmäkoski ja katsokaapas tätä. Tässä on vielä 15 sekuntia aikaa muiden aikaan. Ja Pärmäkoski, no niin, nyt alkaa heilua. Ja se näyttää siltä, että Matintalo esimerkiksi oli kilometrissä 17 sekuntia Kristaa perässä. Et siinä on tapahtunut jotain Johannalle alkukilpailu, mutta Kristan hiihto näyttää kyllä todella hyvältä. Ja riittävän rohkea, kova alku. Ja sitten toivotaan, että se kestää loppuun asti. Mutta ei toi hätäilyn näköistä, ei missään nimessä ole Kristan hiihto. Onko mahdollista, että Matintalo on kaatunut? No, jos kilometri on jäänyt 17 sekuntia ja on Vilma Ryytyn kanssa katsoa samoissa ja sitten sen jälkeen se hiihto on lähtenyt toiseen suuntaan, niin jotain sellaista siinä on käynyt. Ei tuo mitään muuta voi olla. Mutta Kristan kohdalta, niin se on kiva nähdä, että kello tykkää. Kuudella Kristaa ja 22.3. Johan kilometrissä edelleen! Niskanen 7.6 ja 5 sekunnin pohjat suhteessa Krista Pärmäkoskeen. No niin, nyt tässä on kaksi suomalaista täysin irti muista, niin kuin pitääkin. Lähtivät ajoissa ladulle. Kerttu Niskanen siis ensimmäisenä varsinaisena kuumaryhmän hiihtäjänä. Ja Kertusta. Näin saadaan Ebba Andersson tähän 3,4. Nyt alkaa tulla näitä muita kuumaryhmän hiihtäjiä. Emma Hämäläinen jäänyt 1.23 yli minuutin jo tuohon ensimmäiseen väliaikapisteeseen. Andersson plus kuusi ja Pärmäkosken taakse reilulla sekunnilla. Ja parasta tässä on se, jos verrataan suomalaisiin ja suomalaisten puolesta mietitään kilpailua, niin miten tuohon Kristaa Kerttu, niin epäpisteeseen siitä saadaan myös Kyllösen väliaika. Kyllönen 7.5 minuuttia Svenseniä perässä, mutta Matintalo sitten kairaa yli 20 sekunnin pohja. Nyt on tullut tosi paljon nopeampaa kuin tämä muu porukka sitten ton osion ja edelleen se myyttinen asia. Siinä jotain hämminkiä siinä on ollut siinä alussa, että hän kuitenkin jäi niin merkittävästi paremmin, että sen jälkeen lähtenyt jotenkin kulkemaan, että se ero ei ole samanlaista. Toi jyrkkä nousu hänen meni tosi hyvin, ei siinä se menee teknisesti vallan hyvin. Myöskään Suomen joukkueen valmentaja Teemu Pasasella ei ollut tuolla tietoa, onko Matintalo, onko siellä ollut jotain hämminkiä. Ja latu on tosiaan suhteessa aika iso, 5 kilometriä, ihan kaikki alueet eivät ole katettu. Ja Pärmäkoski 9,1 ja 25 sekuntia nyt Matintaloa edellä. Miltä näytti hiihto? Hyvältä näytti. Diikin sulkona, se sanotaan. Joo, se sanotaan. Ulkona on niin kuin ladulla hiihtämässä pihalla, mutta sitten on myöskin palkintopallitaistelussa pihalla. Et Kristan hiihto näytti teknisesti hyvin hyvältä, pääsi riittävän eteen tuossa jyrkäs nousi, sai pidon helposti aikaiseksi. Ja sen jälkeen vielä nousu, kun jatkui loivana, niin pystyi siitä vaihtamaan rytmiä liuuttamaan. Ja kyllä tuossa Digisingin kohdalla taas herää kysymys, onko käynyt jotain. Toki nähtiin kuvia, missä hän on vähän tuskaili pidon kanssa, kun lämmitteli kilpailua varten. Matintalo
Pärmäkoski tullut suurin piirtein samaa vauhtia kolmosesta tähän pisteeseen. Ja nyt on Kerttu Niskanen tulossa voittokamppailussa, totta kai 10 sekuntia vielä aikaa tuohon Pärmäkosken aikaan, mutta matkaa on myös tuolle väliaikapisteelle, vaikka sitä on vähän, niin se on tämän radan jyrkintä kohtaa käytännössä. Silti pohja-aika, eli Kerttu Niskanen, Krista Pärmäkoski nyt vajaan 2 sekunnin päässä toisistaan. Ja tämän kohan Kerttu tuli silmämääräisesti vauhikkaimmin tästä porukasta. Hän tuli todella nopealla juoksua tuon haarakäynnin ja Kertun vahvuus myöskin. Hän osaa saman tien, kun nousu lähtee loivenemaan, niin osaa lähteä liukumaan. Malttaa lähteä liukumaan eikä ala töpöttämään. Muutama sekunti siinä oli Pärmäkosken hyväksi, kun hän hiihti 9. Ei ole toivottavan kaukana. Hiihto ei nähty, miten hän on siihen tullut, mutta jos on tullut rennolla tatsilla siihen, niin aikaero on ihan riittävän hyvä taistellekseen jopa voitosta. Samalla ajalla Teresa Stadloberin kanssa, eli käytännössä 10 naista alle 10 sekunnin päässä toisistaan, mutta nyt ollaan nähty jo tuohon 9 kilometriä, että siellä on Eba Anderssonin oli alaspäin. On, ja Krista Pärmäkoski on ihan hyvä vaihde silmässä, on muutamia sekuntia saanut Kerttua kiinni. Ja paljon tässä pääsee tapahtuu vielä. Muita suomalaisia Ryytty, Lylynperä, Nissinen löytyvät tältä sivulta. Paikoin. Kyllä, nyt on tullut kovaa. On, ja näkee hiihostakin, että nyt tullaan voimakkaasti. Ihan sellaista voittajan terävyyttä ei kaarihiihdossa ole tämän vuoden puolella ollut, mutta nyt sitten suhteessa etenkin Rennarin ja Anderssonin on tullut kovaa, mutta kuinka Niskaseen ja Pärmäkoskeen suhteessa. On tullut tosi kovaa, 7 sekunnin pohja. Ja miten hän pystyy, hänen yhtään väsyneen näköisen, hän pystyy hyvin lähteä koko kropalla rytmittämään tässä mäen päällä tuota hiihtoa. Et silloin kun ollaan väsyneitä, niin siitä tulee vähän sellaista kaatumista ja väsyneen näköisen, nyt koko kroppaa jakso käyttää edelleen tuon mäen päällä. Sekuntien ero kärkeä, joten Matintalo voi tänään nostaa sijoituksia tosi paljon, jos kulkee loppuun asti samalla mallilla. Sundling tulossa 9 kilometriin. Sundling, joka johti 3,4 kilometrissä, edelleen kello miinuksen puolella. Karliin menee aika umpeen nyt suomalaisiin, käy kello ja suomalaisten eteen. Jonna Sundling edelleen suomalaisten edellä. Ja tää on tällaisia vaihteluväli, mikä on ihan suotavaa, että tätä voi tapahtua kilpailun aikana. Että ei ole niin dramaattinen, että Sunni on edelleen voittotaistelu hyvinkin mukana. Matintalo tullut jo 13,4 kilometriin ja siellä yli melkein 50 sekunnin pohja. Pärmäkoski on siis 9 kilometrissä neljäntenä. Ja Pärmäkoski on tulossa hyvällä tahdilla. Siinä on suomalaisen juna kerrastaan syntynyt taakse. Pärmäkoski yli 1,5 minuutin pohjat suhteessa Matintalo. Tulee kovaa vauhtia. Tuo vuorohiihto on edelleen todella hyvä ja renno ja näköistä. 7 kilometriä maaliin. Ja jyrkän pätkän jälkeen Krista pystyy lähteä vuorohiihtoon ja yksi potkussa tuohon loivempaa kohtaan. Tosi hyvä. Hyvän näköis on Kristan hiihto. Niskanen. Pärmäkoski, Niskanen olivat toisistaan muutama sekunnin päässä 9 kilometrissä. Nyt tullaan kolmannella kierroksella 13,4 kilometriin. 15 sekuntia vielä Pärmäkosken aikaan. Tasoissa Kristan kanssa koko kisassa olette jaettu kolmas. 6 sekkaa voitosta! Tasaisen ääni kantaa, ottaa vielä korkeammalta, mutta kantaa kuitenkin. Ja Niskanen on nyt 1,4 Pärmäkosken takana. Hitaasti on Pärmäkoski tullut. Ei hitaasti, vaan rauhassa pikkuhiljaa. Ohitse. Ohi, kyllä. Ja hiihtona hänen hiihto tekeminen on selvästi energisemmän ja paremman ja tehokkaamman näköisen Kertulla tässä kohtaa. Tosin siitä huolimatta ero ei ole hirveän paljon muuttunut suuntaan tai toiseen. Ei. Mutta kyllä mä oon huolissa äkkiä kopilta joku toinen kaveri huutamaan väliä. Pasasella ei viimeisen kierroksen tule enää aikaa. Joo, se voisi kirjoittaa Salmisen Rikulle, joka on siinä vieressä, ne tekstit, että Riku voi huuta. Ja kyllä. Mutta joo, jos tämä olisi yhteensähtökisa, niin siinä Niskanen ja Pärmäkoski olisi käytännössä olleet sauvankosketus etäisyydellä koko ajan toisistaan. Olisi ollut, ja tässä olisi niin paljon muutakin ollut. Ja nyt tässä tulee oikein hienoa, kun tämä on yhteen väliaikalähtökisa. Tässä oikeasti näkee alusta, että kaikki on ihan rajoittimella limitillä ja uskaltavat hiihtää riittävän lujaa. Hieno kisatulo.
13 kilometrissä suomalaisilla kolmoisjohto, Pärmäkoski, Niskanen, Matintalo. Svahn on tullut... Ei ole vielä. 9 kilometriin tilanne on se, että Veng on siellä kuudentena 27 sekuntia kärjestä. Joo, ei siinä ole, kun nuo neljä taistelevat tällä hetkellä 9 kilometrissä palkintopallista. Sitten on toki Svahni, mitä hän pystyy suorittamaan sit sinne vielä, mutta muut on sitten Frida Karlsson jo 18 sekuntia ja hän oli niinku nuoli alaspäin. Joo, Karl Sundling, Niskanen, Pärmäkoski toisistaan 10 sekunnin sisällä. Sitten Karlsson oli yli 10 suomalaisista, muut enemmän. Veng, Stadlober, Eppa Andersson, Rosi Brenna, Johanna Matintalo kymmenentenä. Tässä Andersson 13,4 kilometriä ja nyt on jo melkein puoli minuuttia Matintaloakin perässä, 22. Joo. On nuoli tosi paljon. Sen näki sen ensimmäisen väliaikapisteen, että siinä oli niin paljon yritystä ja pakottamista, että se on 20 tähän maastoon, niin aika hurjan näköistä oli hiihto. Eli 9 kilometrissä 4 irti muista ja tilanne näyttää hyvältä myös 13 kilometrissä. Higgins 9 kilometriin ja ei mihinkään. Ykkönen siellä 21, Matintalo 10, Ryytty 25, Lylynperä 28. Ei ole Higgins, sieltä tulee tätä tuolla Linsvaan takaa. Svahn lähti minuutin Digginsin jälkeen ladulle. Sekään ei riitä tuonne kärkitaisteen. Ei, koska Diggins oli puolitoista jäljessä. Se tarkoittaa sitä, että Svahn lipsuu pahasti ja yli 40 sekuntia kärkeen. Nyt lista on valmis ja Svahn tässä vaiheessa jo Matintalon taakse. Matintalon nuoli ollut ylöspäin. Saas nähdä, kuinka monta sijaa sieltä vielä heiluu, mutta neljän kärki alle 10 sekunnin päässä toisistaan. Victoria Kaar, Jonna Sundling, Kerttu Niskanen, Krista Pärmäkoski ja sitten takana Frida Karlsson, Heidi Wenge, Teresa Stadlober, Ebba Andersson, Rosi Brennan, Johanna Matintalo. Ja näistä kaikista Krista Pärmäkosken nuoli on aika voimakkaasti ylöspäin ja se kehon kieli, se hiihto, miten hänen hiihto näytti tuon edellisen väliaikapisteeseen, mikä Rosi Brennan nyt tulee, niin se oli todella hyvän näköistä. On. Pärmäkoski ja Kaar tosi vahvalla. Brennan 13,4 ja suhteessa Matintaloon tulee paljon plussaa. Puoli minuuttia Matintalon ero Pärmäkosken ja Niskasen. Suomalaisilla edelleen kolmoisjohto 13 kilometrissä. Nämä ne kovimmat tosiaan Karl ja Sundling numeroilla 27-37. Kaar lähti 2 minuuttia. Tässä näin hidastettuna hiihtävä saksalainen. Brennanin jälkeen. Mutta 9 kilometrin väliaikapiste on valmis. Hyvältä näyttää suomalaisittain tämän päivän. Ja sitten kun kaikilla heillä on kuitenkin nuoli ylöspäin. Kaarl 13,4. Kyllä nyt näyttää, että voittotaistelu alkaa ole kohta. Toki vielä rinki, mutta tulee hyvän näköistä Victoria Kaar. Erinomaisesti ja on pystynyt pitämään eron suomalaisiin 7,5 sekunnissa. Pärmäkoski on saanut sekunnin verran kiinni, mutta ero 7,5. Ja nyt tästä tieto Kristalle, niin Krista pystyy ja pystyykin painimaan tämän viimeisen kierroksen aivan tuulispäänä. 7,5 jo Kristalle mitään. Tiedetään kova loppu. Ei, 7 kilometriä matkaa maaliin tuosta pisteestä, niin on täysin maho. Nyt on otettu sekunti, niin kyllä Krista pystyy sen tekemään. Aivan huikea. Ja miltä se näyttää tämä kiipeämmin tuohon nousuun. Siinä on hei minuuttiviisarit jo mittarina, kun tulee tuohon väliin. Kyllä. Ja ei merkkiäkään väsymisestä, miten hyvin saa lantio tuonne jalkaterän päälle eteen ja sieltä hyvän terävän potkun. Ei viipyile yhtään potku, vaan on todella terävä edelleen kohta 20 takana. Fanni Kukonlehto väistää, kun Pärmäkoski. No, tuossa nähdään toi vauhti, kuinka valtava se on. On se.
ja Matintalokin tullut suhteessa moneen muuhun ihan hyvin, niin Pärmäkoski pystyy koko ajan lisäämään Matintaloa vauhtia. Matintalo suhteessa 40 sekuntia, siitä on jälleen lohkaistu 10 sekuntia lisää, vaikka Matintalokin vauhti ilmeisen hyvä. Kyllä. Kyllä. Ja tuo hiihtä, miltä se näyttää tuohon jyrkkään pitkään nousuun 16 kilometrin jälkeen, niin aivan hirveän hyvän näköistä hiihtää. Ja sitten tulee Kerttu. Kerttu Niskanen oli taipunut muutaman sekunnin Pärmäkosken taakse ja ei ole yhtä terävän näköistä. Ei ole yhtä terävän näköistä. Kello ei tykkää vielä hirveänkään pahaa, mutta tuo hiihto ei ole läheskään saman näköistä, mitä Kristalla oli tuohon kohtaan. Tästä vielä siis 4 kilometriä maaliin. 5 sekuntia nyt aikaa tuohon Pärmäkosken aikaan. Heilahtaa plussan puolelle juuri nyt ja sitten alkaa tappiosekuntien lasku suhteessa Pärmäkoskeen. Ei niitä vielä ole. 7,4. Tää on niinku molempien käsissä vielä tämä, jos Kerttu pystyy ottaa yhden vaihteen, niin hän on myös Kristaa haastamassa tänään ihan tuosta voittotaistelusta. Ja olisiko haastamassa sitten esimerkiksi Sundlingia vaikka palkintokorokekamppailussa? Paljon mahdollista. Karlsson tuoli alaspäin ja Matintalo kolkuttelee ja on siinä virtuaalisesti kannalla. Kyllä. Kuinka korkealle Johanna tässä nousee? Sinne viiden tuntumaan voi olla mahdollista. Noi, voi olla, kyllä. Kaikki napsuu kohille. Mikäli viimeisen kierroksen pystyy vielä painamaan. Verikainen ulkona. On kyllä Kerttu ja Krista pistää kyllä jännäksi tämän homman ja Victoria Carr, kuka? Ja Jonna Sundling tietenkin vielä. Mm-hmm. Andersson, käytännössä nyt tuijotamme hänen kohdallaan aikaa suhteessa Matintaloon. Joo, tuota menee sen verran kauan, että ei riitä millään. Oli 9 kilometrissä vielä Matintaloa edellä. Tästä 10 sekuntia vielä Matintalon aikaan ja matkaa on niin paljon, että siinä Matintalo syö yhden sijan. Yhden sijan taas on nappaa itselle. Noin. Ja plusseja lasketaan jo. Eikä tämänkään mitään niin maailmanluokan huonoimman näköistä hiihtoa, mutta sitten kun äsken me saatiin se Kristan hiihto, miten energisesti ja tehokkaasti hiihti 16 kilometrin jälkeen tähän kohtaan, niin se oli kyllä hienon näköistä. Lasketaan paljon sekunteja Matintaloon. Valtavasti. Oli siis vielä edellä. Joo. Mutta nyt on tukevasti. Suomalaisilla edelleen kolmoisjohto 16 kilometrissä. Hennig 11.1.40 jo eroa kärkeen. Tämä oli 13,4. Tatlouper 13,4 ja hänkin menee Matintalon taakse. Vajaa 10 sekuntia Matintalon takana. Sitten me otetaan Jonna Sundling, mikä hänen vastaus on, ja sieltä hän tulee. Sundling Pärmäkoskeen aika menee siinä umpeen, noin. Ja Niskasen siitä heilahti. Ai että, Sundling on taipunut. Se on 2 palkintopallin tänään. Siltä se näyttää. Ja vielä molemmat. Osittain taistelevat myöskin voitosta. Ei se Victoria Kaalin ero niin merkittävä ole. Krista jopa saanut sekunnin kiinni sitä edellistä väliaikapisteestä. Tässä on mahdollisuus tänään vaikkapa kaksoisvoitto. Jos tähdet ovat kohdilla. Jos tähdet, en mä tiedä voiko enää olla. Eilen oli monessa suhteessa kaikin kohdallaan Suomen joukko. Voiko ne vielä toisena päivänä olla samalla lailla, mutta ei se Victoria Kaalin hiihto ei missään nimessä näyttänyt kyllä väsyneeltä ja huonot. Hän hiihti erittäin laadukkaasti niin kuin Kristakin, mutta kyllä se viimeinen vitonen voi viedä sen mehut hänelläkin. Brennan 16 kilometriin ja Matintalon takana ollaan. Kyllä tässä Johanna Matintalolla on
tulossa hyvä sijoitus sen Vaisun alun jälkeen. Joo, se oli mystinen, mikä se alku. Ensimmäinen kilometrissä hän hukkasi sen 25 sekuntia kärkeen, niin mikä se oli? Vajaa 10 Anderssonia edellä, mutta pitkällä puoli minuuttia ero Matilla. Sitten Victory Car tulee edelleen, tulee kuin juna tuota mäkeä, saa suksen todella nätisti vielä liukkuun. Kyllä, siellä koivujen takana hiihtää. Ja tästä ei ole kuin muutama 10 metriä tuohon väliaikapisteelle. Karl vastaan ensin Pärmäkoski. Ja sitten siellä on Kerttu Niskanen kakkosena 7,4 Pärmäkosken takana. Kato. 10 sekuntia. Kato. Kyllähän tuossa vielä matkaa riittää. 6 sekuntia miinuksen puolella. Pärmäkoski edelleen kärjessä, mutta... Ei mene kärkeen, 0,1 sekuntia Pärmäkosken takana, 4 kilometriä maaliin. Joo, ja se on syönyt 7 sekuntia eroa edes väliaikapisteeltä, vähän reipaskin ja Kerttu. Nyt tuo 40 sekuntia menee umpeen. Voidaanko tästä päätellä jotain? Kansa hurraa tietää kohta näkemänsä Pärmäkosken. Nyt eroa on 34 Pärmäkosken hyväksi. Ja nyt oli ensimmäistä kertaa Kriställäkin irvistys päällä, ja se tarkoittaa, että nyt ainakin yritetään. Mutta se on toisaalta hyvä, että siellä menee joku Kristalle sellaista vauhtia, että se pystyy haastamaan, ja ne kaikki voitosta haastajat tulee hänen takana, niin hän joutuu vielä lisää pinnistämään, kun tietää, että nyt joku menee vielä lujempaa kuin hän tätä loppua. Carlson 16 kilometriin, 10 sekuntia tuohon Matintalon aikaan. Tästäkin saadaan vielä kova kamppailu ja kyllä tuo Matintalon hiinto on kulkenut loppuun saakka. Ja niin pitääkin kulkea tässä kamppailussa Carlsonia vastaan. Carlson nyt edellä, sekunnin. Periaatteessa Matintalo taistelee sijasta 4. Jonna Sundling on mahdollista vielä ajaa kiinni sieltä, jos Jonna Sundling sippaa viimeisen ringillä. Toki sitten Kerttu Niskanen tulossa 19 kilometriin. Oli Pärmäkoskea takana. Edellisellä väliaikapisteellä 7,4 sekuntia. Vielä plussan puolella, tästä on vajaa kilometri enää maaliin. Ero pysyy nyt käytännössä samana. Matintalo on tullut kovaa siis tämän lopun. Matintalo on tullut todella lujaa tämän lopun. Tota eroa Kerttua ilman Kristan mokaa saa kiinni. Yleisö seisoo jo katsomoissa. Johanna Matintalo on jo tulossa maaliin. Kuinka korkealle tämä veto tänään riittää? 1.48.1 nopeammin kuin Svensson ykkösenä maalissa. Ja sitten odottamaan seuraavia maalintulijoita. Pärmäkoski lähti minuutin Matintalon jälkeen ladulle. Ja siellä hiihtää jo Krista Pärmäkoski takakaarteessa. Pärmäkoski, edellinen suomalainen voittaja kotimaan laduilla naisten kilpailussa Lahdessa. Täällä näin Salpausselällä 2018. Voitto kamppailussa antaa kaikkensa viimeisille kymmenille metreille. Ja Pärmäkoski maalissa noin tasan puoli minuuttia eroa Matintaloon. Hiihtiköhän tänään voiton, sen kertovat seuraavat hiihtäjät. On ainakin väsyneen näköisiä naisia maalissa ja se tekee tästä väliaikalähtökilpailusta. He joutuu joka metriltä kamppailemaan, taistelemaan ja vielä kun tätä sekuntikamppailua voitosta. Kilometri ennen maalia, Niskasen ero Pärmäkoskeen oli 8 sekuntia. Puoli minuuttia vielä aikaa vajaa, mutta vielä on 200 metriä matkaa maaliin. 20 sekuntia tuosta kaarroksesta. Ja yleisö, se lainehtii, siniristiliput liehuvat, yleisö on päässyt katsomoihin, yleisö on metsät täynnä. Siellä maalissa Pärmäkoski ja Matintalo seuraavat Niskasen vetoa umpeen, nyt tuo aika. Ei yllä tänään Pärmäkosken aikaan, ja sitten ne kamppailu näistä sekunneista turvaa toisia vastaan. Niskanen maalissa 10 sekuntia Pärmäkosken takana, nyt kakkosena. Ja se me tiedetään jo aika hyvin, että nämä hiihot liittää tällä kaksikolla palkintopallille. Mutta onko ne kirkkaimmat pakkorokkeet vai vähän himmeemmät? Victoria
Imutka Kaarle tietää, että nyt on Ahden jokainen sekuntia sadasosa. Hetken kuluttua Kaarle tasaisella. 40 sekuntia Pärmäkosken aikaan. Maaliin on tulossa Brennan, mutta Kaarlia seuraamme. Tuolta takakaarteesta menee puoli minuuttia. Ja työntäminen näyttää todella hyvältä, vähän liian hyvältä nyt sanoisin minä. Kaarle matkaa maaliin 120 metriä. Siinä niin. Ei. 15 sekuntia Pärmäkosken aikaan. Siitä loppusuora 75 metriä maaliin. 8.50 metriä, 6 sekuntia. 25 metriä, 3 sekuntia. 2-1. Näin. Pärmäkoski voittaa! Krista Pärmäkoski on ykkönen. Salpaus selällä. Mikä kauden hän on tästä taikonut. Salpaus selällä 2024 kotiyleisön edessä. Aivan valtaisa tunteiden vuoristorata. Ja Krista Pärmäkoski tällaisen kauden kotimaan kruunajaiskilpailussa ottaa kilpailun voiton. Victoria Kaar takana 1,9 sekuntia. Kerttu Niskanen 9,9 sekuntia. Ja kyllä näytti Victoria Kaarinkin takasuoran tulo, näytti todella hyvältä tasatyöntä. Ajattelin, näinkö riittää, mutta ei onneksi riittää. Frida Karlsson Matin talon takana. Ja sitten Jonna Sunning, miten hän pystyy täältä takaan tulemaan. Pystyykö hän haastamaan esimerkiksi Kerttu Niskasta vielä palkintopallille? 6 vuoden tauon jälkeen hän on jälleen salpausselän kuningata. Siinä Jesse Väänän entinen maajoukkueen hiihtäjä. Ennen tätä kilpailua maailmankapissa ei viiden kärjessä. Tällä kaudella. Ja ennen kaikkea, miltä se hiihto näytti. Se oli todella hyvän näköistä ja laadukasta hiihtämistä. Molemmilta näiltä suomalaisnaisilta, myös Victoria Kaarin. Ja 2 suomalaista on nousemassa palkintokorokkeelle. On, toistaiseksi joo. Jonna Sunling, pidetään silmällä. Kyllä, pidetään silmällä. Se ei kuitenkaan niin paljon ollut perässä tuolla. Ainoastaan 5 sekuntia. Ja tiedetään, esimerkiksi Johanna Matintalo pystyy suhteessa näitä muita ajamaan tässä lopussa kiinni, niin katsotaan, mitä Sunning pystyy tekemään. Tämän kärkikolmikon osalta, mitkä toistaiseksi on kärjessä, niin oli hieno nähdä, että kenelläkään se hiihto ei näyttänyt. Sehän tosi pahasti sakkaava ja väsähtävä, vaan he kaikki jakso puristaa ja taistella loppuun asti. Ja se hiihto näytti hyvältä ja täytyy sanoa, että käytännössä paras voitti. Kyllä, mutta ei riittää jännitettävä. Noin. Näin se on, että Frida Karlsson väliaikaisessa kilpailussa ei perinteisellä enää voiton sarjaan pysty, ei pysty palkintokorokkeelle ja 3 suomalaista hänen edellään. Stadlober tulossa 19 kilometriin ja hän saattaa tässä jopa Karlssoniakin uhata, jos saa tosi kovan lopun. Joo, on se ihan mahdollista. Sitten Sundling 19 kilometriin. Aika menee Niskasen umpeen siinä niin. Joten tässä oli tämä uhka palkintokorokkeelle ja näyttää siltä, että on sen verran taipunut, ei voi mitenkään kilometrissä tuota aikaa saada kiinni. Ei voi mitenkään. Se kuitenkin on ensimmäiset väliaikapisteet lähtien. Hän on saanut niin kuin tappio koko ajan suhteessa suomalaisiin, niin ei sen viimeisen kilometristä edukseen enää käännä. 2 suomalaista palkintokorokkeella. Kyllä. Stadlober tulossa on Matin talon takana ja siinä meni aika upea sitten myös kaossa, niin Stadlober vajaa minuutti kärkeen ja 6. Johanna Matintalo tulee tänään olemaan kilpailun viides. Joo.
Siitä se vaikuttaa. Ja tässä Sundlingen maaliin. Jen Niskasen ja Matintalon väliin. Puoliväliin ajallisesti myös. Jonna Sundlinge, tosi hyvä kilpailu. No, oli hyvä kilpailu ja niin kuin ihan perusteellisesti niin veikkaat, että hän voi myöskin tällä radalla pystyä tuonne kärkisijoihin taistelemaan, mutta ei aivan riittänyt koko 20 hänen veto tänään. Lyhyimmällä matkoilla, niin hän on 10 matkoilla, niin tulee olemaan vakava haastaja kaikille aina voitosta lähtien. Taitaa Katarin Henning tulla nyt maaliin. Henning 16, 3 kärkeä. Ja sitten haastattelussa Vasa. Teemu Pasanen, tämä on varmasti tämän talven hienoin hiihtopäivä. Toistaiseksi päivähän on vasta puolessa, mutta 2 naista 3 joukossa ja 3-5 joukossa. Mitäs päävalmentaja tuumi? No erittäin hyvä kisa. Oli todella jännä, että oli aika tiukkaa tuo podiumtaistelu tuossa aivan sekuntien sisässä. Oli 4 siinä melkein koko ajan, mutta hienosti se kääntyi meille ja todella hyvä kokonaispanos. Uskalsitko tämmöistä ounastella, kun tähän aamuun heräsit? No kyllä niin kuin oli tiedossa, että Krista ja Kerttu ja Johanna, kaikki on hyvässä kunnossa ja varmasti niin kuin sitä podiumia odotettiin, mutta tämä on tietysti ehkä pikkasen parempi vielä kuin odotin. Mitä sanot Krista Pärmäkosta? Koskesta tiedetään, että niin kuin hänen urallaan on spekuloitu ja riittääkö enää ja muuta, ja nyt aika iso jymäytys pöytään Salpausselällä kotimaisen. No nyt on kunnossa ja kyllä viime viikonloppuna, kun oli Kuopiossa katsoa kisoja, niin näki, että nyt on niin kuin Krista, semmoista hiihtoa niin kuin sen pitää olla. Ja silloin jo tiesi, että varmasti täällä tulee kyllä hyvää tulosta, jos samalla onnistuu kuin viime viikonloppuna. No tämä on myös merkki siitä, että huolto on onnistunut. Miesten kisa on tänään edessä. Minkälaista lähtökohtaa tämä antaa siihen? No tietysti nyt naisissa onnistuttiin, mutta tässä on pari tuntia aikaa, kun miesten kisa on ja keli vähän vielä kerkee muuttua, niin siellä on hurjat työt edessä, että pitää taas testata uudestaan. Kiitos. Heidi Wenger tulossa maaliin 1,5 minuuttia kärkeen ja pystyy siinä Rosie Brennanin lyömään. Krista Pärmäkoski tosiaan antanut vähän myyttisiäkin kommentteja tämän kauden aikana ja tulokset ovat olleet kaukana parhaasta Krista Pärmäkoskesta. Sitten yhtäkkiä Puijon metsissä hiihti eräs se Krista aivan valtavaa vauhtia ja se vauhti tuntuu, että se kantoi suorastaan kiihtyi. Lahteen 2 kisaa, 2 palkintokorokessia Lahdessa. Kyllähän tämä nyt näyttää aika hyvältä. No näyttää hyvältä ja joka viikonloppu näitä kisoja ollaan katsottu ja selostettu, niin että milloin se Krista lähti. Ei edelleen ole vähän tahmeita, mutta nyt on kyllä elekkielikin näytti ja kertoi sitä, miten hän hiihti. Että kyllä nyt tuli lentoa ja rentoutta siinä hiihossa. Ja se maistuu entistä paremmalle. Kun on ollut pikkusen vaikeita ja haasteita ja sitten kun se tulee kotiyleisön eessä, niin mikäs sen hienompaa. Ja osaa arvostaa pikku suvantovaiheen jälkeen tällaista onnistumista ja menestystä taas vähän enemmän. 6 vuoden tauko voitoista maailmankapissa. Just näin. Siinä vaiheessa, kun urheilija saa niitä voiton perä, tuntuu niin lasten leikintä ja sitten kun se tulee se vaikea vaihe ja sitten sen jälkeen pystyy itsensä kampeamaan takaisin. Taistella ja harjoitella ja uskoa siihen ja sit se tulee, niin se varmasti tuntuu vielä paremmalta kuin ne voitot silloin aikaisemmin. Svan tulossa 19 kilometriin viimeinen lähtiä ladulle ja tässä on varmaan hyvä aika sitten kerrata suomalaisten sijoituksia maalissa muidenkin kuin tämän terävän kärjen osalta. Pärmäkoski 1, Niskanen 3, Matintalo 5, Anne Kyllönen tänään 22, mutta erot kärkeen ovat rajuja. Kyllönen 3,5 minuuttia. Vilma Ryytty siellä 26, ero kärkeen yli 4. Emma Hämäläinen siellä 30. 30 maailmankapin debutantti. Yli 7 minuuttia kärkeen. Noora Kytäjä maalissa siellä 31, 7,5 minuuttia. Ja Katri Lynperä tulee siitä jumaan. Oikein suuret onnittelut, Krista Pärmäkoski. Olet Salpausselällä se edellinen naisvoittaja ja nyt uudelleen. Kerrohan nyt tällaisen kauden tavallaan siivittämänä, miten tämä on mahdollista? No se on hyvä kysymys. Toki mä tiesin ennen niin kuin kauden alkua, että mä oon hyvässä kunnossa ja sitten on ollut kaikennäköisiä haasteita ja en ole ehkä saanut ulos mitattua sitä niin kuin maailmankapissa vielä, että mikä se oikea vauhti on. Tarukan Suomen kappi oli jo vähän niin kuin sinne päin ja sitten siitä alkoi ne haasteet. Ihan oikea ratkaisu oli, että jäin kotiin, en lähtenyt Pohjois-Amerikkaan ja
rauhoitin tilanteen ja lähdin sieltä rakentaa uudestaan kuntoon, mutta en mä missään nimessä uskonut niin kuin tällaiseen vetoon tänään, että oma 20 kisa 2 viikkoa sitten Seinäjoella, niin se oli vähän maastollisesti eri kuin tämä täällä, mutta että tiesin sen vedon pohjalta, että halusin tehdä nimenomaan niin kuin sillä tavalla valmistavan tätä päivää varten, että mä kyllä kestän, että kunhan mä vaan maltan sitten tuossa alussa, että kohtuu kovaa pitää lähteä liikkeelle, mutta että sitten niin kuin uskoin siihen, että kyllä se kunto riittää tuohon loppuun asti. Mitä tämmöinen merkitsee? No kyllä tämä oli tärkeä onnistuminen näin vaikean kauden jälkeen. Ehkä niin kuin eritoten itselle, että et ennen kauden alkua sanoin, että mä oon hyvässä kunnossa ja mä en ole pystynyt vielä muille näyttää ja siihen on pitänyt itse luottaa, niin se, että ehkä myös itselle se tärkeä sillä tavalla, että kyllä mä kroppani tunnen. No miten jaksavaa se meno oikein oli, koska vaikutti siltä, että se ensimmäinen irvistyskin tuli vasta tuossa viimeisessä nousussa. No mä loin taktiikan, että eka kymppi pitää oikeasti tulla maltilla ja toisella lähtee hiihtää, mutta tuo on vaikeeta malttaa, koska tuolla on ihan mieletön yleisö, mutta toki sen myötä myös sitten sai viimeisellä kierroksella kyllä voimiakin, että kun yleisö kannusti siellä. Onko Lahdessa jotain maagista sinulle? No joo, kyllähän täällä on tullut asuttua muutamia vuosia ja sillä tavalla tutut maastot, mutta kyllähän se kotiyleisö edessä on aina kiva hiihtää ja täällä niinku, porukka löytää hyvin tuonne ladun varteen, että siinä niinku, hyvä kun ei ole. Taas tuli se fiilis jossain vaiheessa, ihanaa rauha, että onneksi tässä ei ole yleisö, että nyt saa hetkellä hiljaisuudessa. Sitten jossain vaiheessa taas kaipas, että missä se yleisö on, että nyt tarvitaan vähän lisää meteliä. Että se on mahtava, täällä on niin kuin oikeasti hyvä tunnelma. Palataan vielä kukituksen jälkeen. Kiitos ja onnittelut. Kiitos. Kotiyleisö ja hyvä kannustus ladulla. Millä tavalla sä, Ville, koit sen yleisön silloin aikana? No se on kyllä niin kuin tämä ja Ruka, niin on hieno hiihtää, kun sitä meteliä on täällä vielä enemmän. Mutta Rukalla se oli vielä pahempi, kun se oli lähisijoituksia. Mutta aina hän on joka kilpailussa, hän pitää laskea sinne kärkisuosikin ihan tyyliin ja matkasta riippumatta. Ville Maunuksella. Naisten valmentaja Ville Maunuksella, onnittelut ilman muuta myös valmennut. Toivottavasti saa Kristakin lämmintä päälle kohta. Joo, on pomppi, niin jonkun aikaa pitänyt itseä lämpimänä siinä. Mutta olisi se ihan kiva juttu, jos vaikka 50 olisi sitten naisten SM-kisoissa olisikin matkana. Mutta toki ymmärrän, että sit ne aikaerot pamahtaa siellä aika isoiksi. Mutta saisi nämä kärkipään hiihtäjätkin vähän kokemusta. Toki he pystyy hiihtämään erilaisia loppettihiihtoja keväällä sun muuta, jos haluaa sitä 50 treenata. Ja onhan ne lenkeillä treeneissä 50 hiihtäneen pidempiäkin matkoja. Ei sen sitten kuitenkaan näillä huippunaisille mikään ongelma on. Kerttu Niskanen, Victoria Kaalia. Sitten päivän nopein vielä tässä. Ja selkeästi. 1,9 sekuntia. Ja kymmenystä vajaa 10 sekuntia nopeammin kuin Kerttu Niskanen. Tämä on ne väliaikalähet on siitä hieno, jos ne on näin tiukkoja ne kilpailut ja ne vaihtuu noi tyypit tuolla, ketkä on palkintoja palemisi järjestyksessä, niin siitä on jännittävä seura. On ja tää 20 mahdollistaa se kymppi. Siinä ei välttämättä sitä. Kyllä. Vähän hätäinen mun mielestä. On vähän. Väliaikakisa pitäisi olla tää 20. Tää on ihan hyvä. Naisten maastohiidon maailmankappe. Karttinen kilometrin väliaika kilpailun. Voittaja esittely Lahti 2024. Ladies and gentlemen, Coop FIS World Cup Women's Individual Cross Country Interval Star 20K Classic Winner Presentation Lahti 24. Kolmas, third, Kerttu Niskanen, Suomi, Finland. Kerttu Niskanen jälleen palkinto korokkeella tällä kaudella. 2 voittoa. Uudes Kiinakin heilahti palkinto korokessia. Victoria Karl antoi tänään kerrassaan loistavana vastuksen. Ja siinä. Pitkästä aikaa
suomalaisnainen korkeammalla korokkeella kotimaan kilpailussa Krista Pärmäkoski. Ja tämä oli muuten Kerttu Niskasen uran ensimmäinen palkintokorokesijoitus Salpausselän henkilökohtaisissa kisoissa. Ja nämä kaksi ensimmäistä hiihtäjille omissa veikkailuissa on kakkospalleru, eli ei ihan kirkkaammassa taistelussa mukana, mutta niin vaan väärässä oltiin taas kerran. Association's Cross Country Executive Committee, Sirpa Korkatti and the Communication Specialist of Nokian Tires, Samu Eräkanto. Hyvä Krista! Taisi olla Pajunojan Aki, joka tuolla heiluttaa lippu, Kristan manageri. Kuvaan nämä tunnelmat, iloiset suomalaistunnelmat, jatkuvatko ne vielä tänään miesten kilpailussa? Kenties. Toistaiseksi ainakin välineet sen mahdollistavat, mutta sitten mitä keliolosuhteet näyttää, että se vähän lämpiää, niin kyllä huoltomiehetkään ei saa itseä vielä niinku jalkojen pöydälle nostaa, vaan pitää olla todella aktiivin tuossa välissä koko ajan olla katsomassa, mihinkä suuntaan se menee ja tehdä päivityksiä. Tässä maailmankapin kokonaistilanne vielä. Kerttu Niskanen 6.